Avoin Kotka on verkkopalvelu, joka tarjoaa uudenlaisen tavan käydä keskustelua kaupungin ajankohtaisista asioista ja tulevaisuudesta. Eräs ajankohtaisista asioista kaupungissamme ovat tuulipuistohankkeet. Tuulivoima on ekologista ja monien mielestä myös henki uudenaikaisuutta. Sähkön ohella se kuitenkin tuottaa myös ääntä, ajoittain välkettä ja näkyy kauas maisemassa. Avoin Kotka-palvelussa saat tietoa tuulivoimasta. Pääset myös osallistumaan rakentavaan keskusteluun ja tuot oman näkemyksesi päätöksenteon avuksi. Tuulivoimaloiden sijoittamismahdollisuuksista päätetään kaavoituksen yhteydessä. Avoin Kotka-sivustolla esitellään ne hankkeet, joiden kaavoitus on käynnissä. Tutustu sinäkin aiheeseen ja kerro oma mielipiteesi.